Tässä Rita Rahl, kirjailija, kääntäjä, tietokirjailija, kirjallisuuden sekatyöläinen. Nyt täältä aika ihanista maisemista pyöräytän vähän ympärille. Eli olen täällä Kärsämäen residenssissä koko kesän. Ja nyt tehdään tämmönen pikavideo, koska YouTubessa on jotkut aikarajoitukset. Tiiviisti Kelan apurahapajan periaatteet. Eli mä oon toiminut kirjailijana, kääntäjänä, toimittajana 20 vuoden ajan. Ja siinä aikana mä oon kirjoittanut 20 teosta, 10 tietokirjaa, muun muassa eri maista ja kulttuureista, sananvapaudesta, Suomen kaivoksista ja kaivospolitiikasta ja maahanmuutosta. Kääntänyt 5 teosta, erityisesti portugalin kielestä, muun muassa Peixotoa ja Alberto Pimentaa. Ja ensimmäisen portugalilaisen nykyrunouden antologian, jossa 9 runoilijaa, eli iso työ, monen vuoden työ. 90-luvulla toimin jo kriitikkona Rumbassa, ja kirjoitin silloin myös runokritiikkiä Bokus-kirjakaupan sivulle, koska halusin ihan oppia runokritiikkiä, runoanalyysiä paremmin tekemään. Ja ensimmäisen apurahan sainkin sitten runokriitikkona 2000 tai Taiteen keskustoimikunnalta kohdeapurahan. Ja sitten niitä on rapissut aika paljon, mutta se on silti taannut toimeentulon korkeintaan siellä köyhyysrajalla. Mä oon 3 alan maisteri. Valtiotieteellisestä valmistuin 2001 yleisestä valtio-opista. Vertailin SDP ja kokoomuksen ulko- ja turvallisuuspoliittista retoriikkaa, eli ihan kielen analyysiä. Chaim Perelmanin uutta retoriikkaa, sen käsitteistöä hyödynsin sitten teoreettisena viitekehyksenä. Sitten lähdin Portugaliin opiskelemaan portugalin kieltä ja kulttuuria vuoden verran. Ja sieltä syntyi se ajatus siitä runoantologiasta. 2008 valmistuin kirjallisuustieteestä filosofiamaisteriksi. Siinä tutkin Fernando Pessoan heteronyymejä ja ortonyymejä, heidän romanttis-modernistisuuttaan. Ja sitten vielä 2018 valmistuin vielä medianomiksi ylemmästä AMK-tutkinnosta, kehitin vaikuttavan kirjoittamisen koulutuksen. Ja vihoviimeiseksi ammatilliseksi opettajaksi, koska apurahojen saanti on niin paljon vaikeutunut, eli pitää tässä taata toimeentulonsa jotenkin muuten. Ja teen vielä täyttä pätevyyttä, eli suomi toisena kielenä aineopintoja, olen puolessa välissä. Mulla on hyvin pitkä kokemus apurahojen hankkimisesta ja saamisesta. Tärkeintä siinä on se työsuunnitelma. Mitä sä aiot tehdä, millä tavalla toteutat sen sun teoksesi, mitkä on sen kohderyhmät, täytyy nykyään myös miettiä markkinointia ja muita relevantteja asioita siitä sun työstä, esimerkiksi sisällysluettelo, jos jo pystyt sen kirjoittamaan karkeasti. Sitten budjetti, kuinka kauan sun työs vie, ja budjetoit sen realistisesti. Jos se on noin vuosi, niin budjetoit sen mukaan. 24 000 eläkemaksuineen on se taiteilija-apuraha siinä suurin piirtein. Ja sitten sun täytyy olla realisti, eli mitä luultavimmin et saa yhdestä lähteestä sitä rahoitusta. Eli kokeneetkaan tekijät ei saa sitä vuosiapurahaa, ehkä 50-vuotiaana siitä voi alkaa unelmoida, kun on pitkä tuotanto takana. Kyllä on poikkeuksiakin, mutta vähemmän. Hanki koulutus. Se tekee vaikutuksen apurahan myöntäjiin. Se on yksi asia, joka painaa siellä vaakakupissa sun näyttöjen lisäksi. Budjetin lisäksi tee portfolio, missä on listattuna sun
julkaisut. Jos ei ole vielä julkaisuja, niin sitten vaikka tekstinäytteitä sinne, koska jollain pitää tehdä vaikutus apurahan myöntäjiin. Hio CV-kuntoon ja sinne kaikki olennaiset asiat. Kuvataiteilijoiden portfoliot on erittäin hyviä. Sieltä saat hyviä malleja siitä, miten kannattaa toteuttaa. Ja tosiaan apurahat menee sitten sykleittäin. Yleisistä rahastoista pitää hakea niitä. Ja luultavasti joudut useammasta paikasta hakemaan. Yhdellä ei onnistu. Ammattiliitoilta saa kopiostoapurahoja, joita ei välttämättä joka vuosi saa. Myös laite- ja matka-apurahoja saa ammattiliitoilta. Kansainvälisyys on yksi asia, jota apurahan myöntäjät arvostaa. Eli jos sulla on kansainvälisiä projekteja, vaikka joku kieli, jonka tosiaan hallitset, niin sitten siihen liittyviä projekteja sinun kannattaa mainostaa ja myöskin esiintymiset. Esiintymiset julkaisujen ohella sinun pitää listata sit sinun portfolioon. Eli pitää ihan semmoista esiintymislistaa. Nyt jos kiinnostut tästä aiheesta, niin kysy minulta lisää apurahapajasta. Kerron mielelläni. Ja perustiedot löydät tuosta blogipostauksesta, jonka liitän tähän oheen. Ja sitten jos tarpeeksi ilmoittautuneita löytyy, niin voidaan järjestää sujuvasti se apurahapaja semmoisessa paikassa, mikä on kaikille sopiva. Eli nyt täältä ihanasta Kärsämäen luonnosta toivotan teille kaikille hyvää kesää. Olkaa yhteydessä, jos apurahapaja alkaa kiinnostamaan. Kiitos, moi!